Avaamme Raamatun galattalaiskirjeen 3. luvusta, josta luen jakeet 15 ja 16. Veljet, minä puhun ihmisten tavalla, eihän kukaan voi kumota ihmisenkään vahvistettua testamenttia, eikä siihen mitään lisätä. Mutta nyt lausuttiin lupaukset Abrahamille ja hänen siemenelleen. Hän ei sano, ja siemenille ikään kuin monesta, vaan ikään kuin yhdestä, ja sinun siemenellesi, joka on Kristus. Näissä jakeissa puhutaan testamentista. Asiakirjasta, jonka nimi nyky-Suomella on jälkisäädös. On olemassa ihmisten jälkisäädöksiä, me olemme yksi ja toinen niitä nähneet, joillakin kai on ollut onni saadakin jotakin jälkisäädöksistä eli testamenteista. Tässä kirjoituksessa puhutaan kuitenkin paljon tärkeämmästä jälkisäädöksestä kuin kenenkään ihmisen laatimasta sellaisesta. Sillä tämän jälkisäädöksen tekijä on Jumala, josta tässä apostoli Paavali kirjoittaa. Ja hän puhuu tässä kumoamattomasta jälkisäädöksestä, sillä onhan niin ihmistenkin laatimien testamenttien jälkisäädösten, että kun sellainen on laadittu ja tekijä on kuollut, niin sitä ei kukaan voi enää miksikään muuttaa. Se on sellainen asiakirja, jota ei voida muuttaa. Jumalan laatima jälkisäädös, eli testamentti, on myöskin luonteeltaan sellainen, että sitä ei voida muuttaa. Se on lopullinen ratkaisu, lopullinen ilmoitus, ja siihen sisältyvät lupaukset, keille tämä jälkisäädös kuuluu ja kuka on tässä edun saajana, nekin ovat muuttumattomia käsitteitä. Siitä syystä uskon asia onkin erittäin varma, koska on kysymys, ei suinkaan siitä, että me ansaitsisimme jotakin, vaan me olemme edun saajia, jotka nautimme etuisuuksia sen testamentin perusteella määräysten mukaan, jotka Jumala itse on laatinut, ja näitä määräyksiä ei koskaan muuteta. Tästä syystä ne, jotka lukevat Raamattua, niin he tutustuvat oikeastaan omaan testamenttiinsa, jossa he ovat edun saajina. Ja Jumala on tämän testamentin laatijana, ja me vain luemme, että mitä meille tässä jälkisäädöksessä kuuluu, mitä meille on luvattu. Ja tietenkin on niin, että tämä kirjoitus ei kylläkään nimeä meitä näissä jakeissa edunsaajiksi, vaan oikeastaanhan asia on niin, että edunsaajiksi varsinaisessa testamentissa, eli tässä kirjoituksessa on määrätty Abraham ja hänen siemenensä, joka on Kristus. Alkuperäisessä asiakirjassa on siis vain 2 edun saajaa. Tästä testamentista puhuttaessa nimittäin Abraham ja Kristus. Se, että me olemme joutuneet tähän jälkeenpäin, niin se johtuu vain tämän lopullisen edun saajan, eli Kristuksen hyvän tahtoisuudesta. Meidät on otettu nauttimaan tämän merkillisen jälkisäädöksen suomia etuisuuksia, koska Kristus ei halunnut niitä yksin nauttia. Ehkä tähän asiaan jossakin muussa vaiheessa vielä palataan. Jälkisäädöksen sisältö sellaisena kuin Jumala sen antoi Abrahamille kuuluu alkuperäisessä kirjoituksessa Mooseksen ensimmäisessä kirjassa sen 12. luvun 3. ensimmäisessä jakeessa näin. Ja Herra sanoi Abrahamille, lähde maastasi, suvustasi ja isäsi kodista siihen maahan, jonka minä sinulle osoitan. Niin minä teen sinusta suuren kansan, siunaan sinut ja teen sinun nimesi suureksi ja sinä olet tuleva siunaukseksi. Ja minä siunaan niitä, jotka sinua siunaavat ja kiroan ne, jotka sinua kiroavat ja sinussa tulevat siunatuiksi kaikki sukukunnat maan päällä. Ja sitten jakeet 6 ja 7, samaa lukua. Ja Abraham kulki maan läpi aina Siikemin paikakunnalle Mooren tammelle asti, ja siihen aikaan kaanaanilaiset asuivat siinä maassa.
Silloin Herra ilmestyi Abramille ja sanoi, sinun jälkeläisillesi minä annan tämän maan. Me huomaamme, että tämän kaltaiseen säädökseen, joka annettiin Abrahamille ja hänen siemenelle, joka on Kristus, siihen kuului kaksi osaa, nimittäin aineellinen, joka koskee maata. Alkuperäisessä lupauksessa, kun Jumala ajatteli Abrahamia ja hänen jälkeläisiään, se koski tiettyä maata, Israelin kansalle luvattua maata. Mutta myöhemmin tämä on laajentunut käsittämään koko maailmaa. Tämä lupaus, joka ei nyt kuulu tämän esityksen piiriin, mutta tähän sisältyy ei ainoastaan tällainen aineellinen lupaus, vaan hengellinen lupaus siunauksesta. Sinussa tulevat siunatuiksi kaikki sukukunnat maan päällä. Voidaan tietenkin lukea monia muitakin Raamatun paikkoja tämän asian vahvistukseksi. Mutta tämä on varsinainen sisältö siinä lupauksen liitossa, jonka Jumala teki Abrahamin kanssa. Siinä hän lupasi tämän maan Abrahamille ja hänen jälkeläisilleen ja siunauksen, joka hänen siemenessään, se on Kristuksessa, tulee kaikkien osaksi. Sinun siemenessäsi tulevat kaikki sukukunnat siunatuiksi maan päällä. Tietenkin tähän liittyy myöskin paljon muutakin, sillä eihän jumalalliseen, tähän ihmeelliseen lupauksen liittoon sisälly ainoastaan tämä maa ja tämän maan päällä koettavat siunaukset Kristuksessa Jeesuksessa, vaan myöskin tuleva valtakunta. Mutta nyt on huomattava, että kun puhutaan tästä maasta, ja minä annan sinulle tämän maan, niin myöhemmin kun se laajennetaan koko maan piiriä käsittäväksi, jossa Kristuksen iankaikkinen valtakunta vietetään, niin on otettava huomioon, että tämä maa pysyy iäti, vaikka se välivaiheessa puhdistetaankin tulella iankaikkista valtakuntaa varten. Näitä asioita on sisäkkäin. Sillä siunaus, jota nyt koetaan tällä hetkellä, on ensisijaisesti hengellistä siunausta Kristuksen tuntemisessa. Ja jos jollakin on jotakin siunausta ollut tänä päivänä, niin se johtuu vain tästä säädöksestä, jonka Jumala teki, testamentista, lupauksen liitosta. Ei ensinkään riipu siitä, kuinka hyvä sinä olet tai paha olet, sillä tässähän ei sanottu ensinkään mitään muuta kuin, että minä siunaan sinut ja sinussa tulevat siunatuiksi kaikki sukukunnat maan päällä. Siinä ei esitetty mitään muuta kuin ilmoitus, jälkisäädös, vaan että näin tulee käymään ja meidän kokemuksemme todistaa, että niin se kävi. On kulunut lähes 4000 vuotta siitä, kun tämä liitto tehtiin. Kun Jumala teki tämän Abrahamin kanssa tämän liiton ja ilmoitti myöskin, että se koskee Kristusta. Ja ennen kaikkea tietenkin häntä, sillä hänhän tämän liiton takaa ja sitten loppujen lopuksi on. Tällainen on alkuperäinen liitto, nimittäin lupauksen liitto, jonka Jumala teki uskon isän Abrahamin kanssa. On tietenkin hienoa, että meidät otettiin sitten tähän merkilliseen liittoon vain yksinkertaisesti sen perusteella, että niin päätettiin, että joka uskoo Kristukseen, niin tämä kaikki on hänen myöskin. Näin on ilmoitettu. Tässä ei siis voi tulla kysymykseen minkäänlainen ansio. Jos joku rikas jälkisäädöksessään sanoisi, että sinä saat miljoonan, kun hänellä niitä miljoonia on, sinä olisit tietenkin hyvin ällistynyt, koska et ole häntä koskaan henkilökohtaisesti tavannut, mutta jostain sinulle käsittämättömästä syystä hän päätti vain sillä tavalla, että sinä saat miljoonan, kun hän kuolee hänen perinnöistään. Aivan samalla tavalla on käynyt niiden ihmisten, jotka ovat saaneet iankaikkisen elämän. Meillähän ei ollut tämän kaltaiseen säädökseen mitään osaa, eikä arpaa, eikä ansiota. Me vain luimme kirjasta, että se koskee meitä.
Tosin minultakin meni lähes 28 vuotta, etten tiennytkään ollenkaan, että minulle kuuluu tällainen valtaisa jälkisäädös, tai että minä olen siinä osakas, eikä minun nähdäkseni kukaan sitä tiennyt koko siinä suvussa, vaikka joku oli jo omistanutkin itselleen sellaisen armon, mutta ei hän käsittänyt sekään omistaja tämän perinnön valtavuutta, eikä erikoisemmin sitäkään, että se on vain asia, joka on Jumalan ilmoitukseen perustuva, eikä ensinkään ihmisen omiin ponnistuksiin. Olisi ihan nimittäin niin, että jos minä olisin tehnyt jollekin valtavaa hyvää, pelastanut jonkun hengen, ja tämä sattuisi olemaan joku kroisos, raharuhtinas, niin tämä mahdollisesti muistaisi minua jälkisäädöksessään siitä syystä, että tein hänelle hyvää. Mutta nyt on kysymyksessä sellainen ruhtinas, joka muisti minua, vaikka olin tehnyt pelkkää pahaa. Ja tässä on se evankeliumin valtaisa kirkkaus, Jumala kaikessa mahtavuudessaan ja iäisessä rakkaudessaan, hän tällaisen säädöksen järjesti, jossa hän jakaa ja tuhlailee näitä rikkauksia ihmisille, jotka eivät ole tehneet hänelle mitään hyvää. Sitten hän kyllä sääti jälkeenpäin toisia määräyksiä, että jos joku sen jälkeen, kun tällaisen perinnön itselleen saa tekee jotakin hyvää, eikä sitä ensinkään luettele ihmisten edessä, niin sille annetaan vielä lisähyvityksiä. Mutta perintö sellaisenaan lankesi meille vaan pelkästään armosta. No niin, palaamme siihen jälkeenpäin. On hyvin tärkeää, että uskoon tulleet ihmiset käsittävät tämän asian, minkälainen oli tämä lupauksen liitto, jonka Jumala teki Abrahamin kanssa. Siitä syystä, että näyttää siltä, että useat uskovaiset askartelevat aika lailla paljon 430 vuotta jälkeenpäin tehdyn lakiliiton kanssa, jossa oli paljon määräyksiä, millä tavalla perintöön päästään käsiksi. Ja tämä näyttää olleen myöskin varsinainen kysymys tässä galattalaiskirjeessä, sillä jos luetaan jae 17, niin havaitaan, että apostoli Paavali kosketti juuri tätä kysymystä. Minä tarkoitan tätä Jumalan ennalta vahvistamaa testamenttia. Ei 430 vuoden perästä tullut laki voi kumota, niin että se tekisi lupauksen mitättömäksi. Tästä lupauksen liitosta, jonka Jumala teki Abrahamin kanssa, siitä kului noin 430 vuotta, niin Jumala teki toisen liiton Siinailla. Järjestyksessä toisen, nimittäin lakiliiton Israelin kansan kanssa Mooseksen välityksellä. Tämähän on erittäin tuttua meille. Mutta nyt tässä teologisessa esityksessään apostoli Paavali sanoi, että tämä 430 vuotta jälkeenpäin tehty liitto, lakiliitto, se ei voi kumota sitä ensimmäistä, joka jo oli vahvistettu. Ja hän alkaa selitellä, että minkä tähden tehtiin sitten tällainen liitto ja mitä se oikein merkitsee, että annettiin 10 käskyn laki Siinailla. Ja siihen liittyvät säädökset ja määräykset, joita on tavattoman paljon. Jos luemme jakeen 18, niin hän vielä ikään kuin riitelee tässä asiassa ja panee vastaan niille, jotka ovat toisin väittäneet. Sillä jos perintö tulisi laista, niin se ei enää tulisikaan lupauksesta. Mutta Abrahamille Jumala on sen lahjoittanut lupauksen kautta. Tähän on vielä lisättävä, että Abrahamille ja hänen siemenelleen, joka on Kristus. Jumala lahjoitti koko iäisen perinnön, niin ajallisen ja iäisen kuin iäisenkin perinnön, lupauksen kautta Abrahamille. Ja näitä kahta asiaa, lakia ja lupausta, ei voi millään yhteen saattaa, sillä ensimmäinen puhuu lahjoittamisesta ja toinen puhuu ansaitsemisesta. Lakiliitto nimittäin puhuu perinnön saamisesta ansioitten perusteella. No kuinka voisi olla mahdollista, että sama testamentin tekijä tekisi kaksi testamenttia, jossa toisessa luvattaisiin lahjaksi ja toisessa sanottaisiin, että pitää nyt ansioitua. Ja niinpä apostoli Paavali vetääkin sen johtopäätöksen, että ei tämä jälkeenpäin tullut lakiliitto. Se voi tehdä tyhjäksi lupauksen liittoa, jossa lahjoitettiin kaikki nämä, koska tämä seuraava esittää niin paljon vaatimuksia. Mutta päästäkseen ei ainoastaan voitolle omassa sielussaan, vaan kaikkien lukijoittensa sieluissa myöskin,
hän 19 jakeessa esittää kysymyksen, mitä varten sitten on laki? Tämähän se on varsinainen kysymys monien uskoa tunnustavien ihmisten sielussa ja monissa kirkkokunnissakin, uskontokunnissa. Tämä asia ei ole ensinkään selvä, mitä varten sitten on laki. Löytyy ihmisiä, jotka jakavat tämän lain kahteen osaan. He sanovat, että on olemassa moraalilaki, eli 10 käskyn laki, ja se on sellainen säädös, jota on noudatettava joka kohdaltaan, vaikka ihminen kohta tulisi uskoonkin. Mutta toinen laki, eli seremonialaki, joka liittyy vanhan testamentin uhritoimituksiin, se on täyttynyt Kristuksessa. Mutta Raamattu käsittelee lakia kokonaisuutena. Se ei puhu erikseen moraalilaista ja sitten seremonialaista, vaikka ne voivatkin mukavuussyistä olla jaettuja tällä tavalla, niin ne ovat kuitenkin yhtä ja samaa lakia. Ja kokonaisuudessaan ottaen onkin tärkeämpi kiinnittää huomiota tähän 10 käskyn lakiin, sillä tässä jatketaan tässä samaisessa jakeessa, se on rikkomusten tähden jäljestä päin lisätty olemaan siihen asti, kunnes oli tuleva se siemen, jolle lupaus oli annettu, ja se säädettiin enkelien kautta välimiehen kädellä. Jumala siis järjesti tämän toisen liiton, eli lakiliiton, sen tähden, että ihmiskunta eli synnissä ja oli rikkonut. Ja se, mikä meidän rikoksemme lähinnä osoittaa, on 10 käskyä. Ne ovat niin selväpiirteiset määräykset, että kuka tahansa joutuu niiden kanssa tekemisiin, joutuu myöskin tekemiseen syntisyytensä kanssa. Sillä yksistään ensimmäinen niistä, rakasta Herraa sinun Jumalaasi, koko sielustasi, mielestäsi ja voimastasi on sellainen, että siinä testissä ei kukaan kestä, puhumattakaan sitten niistä muista. Vaikka hengessä ollessaan ihminen kyllä saattaa ajatella, että nyt hän on aivan täynnä rakkautta Jumalaa kohtaan, mutta sitten käytännössä uskon kilvoituksessa huomaa, että ei se vielä ole täydelliseksi tämä rakkaus tullut. Sen tähden ensimmäinen käsky jo osoittaa sinänsä, että ihminen ei ole täydellinen. Mutta tämä laki lisättiinkin vain jäljestä päin rikkomusten tähden osoittamaan rikkomuksen rikkomukseksi ja osoittamaan ihmisen syntiseksi. Ja sillä oli väliaikainen tehtävä, kunnes oli tuleva se siemen. Huomatkaa tarkoin, mitä tässä sanotaan. Laki ei siis ollut mikään pysyvä säädös, se oli väliaikainen säädös. Määrättyä tehtävää varten Jumalan antama, kunnes oli tuleva se siemen, eli Kristus, jolle lupaus oli annettu, sillä lupaus koski Abrahamia ja Kristusta. Erittäin selvää tekstiä. Ja tästä syystä roomalaiskirjeen 10. luvun 4. jakeessa sanotaankin, Kristus on lain loppu vanhurskaudeksi jokaiselle, joka uskoo. Kun luemme galattalaiskirjeitä ja yleensäkin Raamatun kirjoituksia, niin on parempi rukoille lukea 2 jaetta kuin lukea 20 lukua vaan romaaniluku-vauhtia, eikä ajatella ollenkaan, sillä se on tosi lukemista sekin, se viime mainittu, mutta ei se ole erittäin hyödyllistä lukemista ole. Tosin kokemus osoittaa, että Jumalan sanan lukeminen on sellainen pyhittävä toimenpide siinäkin tapauksessa, ettei ymmärretä jollakin salaperäisellä tavalla. Se tekee sellaista työtä, että se on ainakin parempaa kuin sanomalehden lukeminen, vaikka sanomalehteäkin pitää lukea, jos meinaa pysyä ajan tasalla. Ei tietysti kaikkia, mutta meidän joidenkin täytyy, koska me emme tule ihmisten kanssa toimeen, ellei me lue päivälehteä, sillä he pitäisivät meitä niin hölmönä, ettei meidän kanssamme kannata puhua mistään, jos ei kerran mistään, niin ei uskon asioistakaan. Ei Jumala kehoita meitä ensinkään hölmöiksi, hän kehoittaa meitä elämään tässä maailmassa uskovaisina ja käyttämään tätä maailmaa hyväksemme, ja kun käytämme sitä hyväksemme, niin olkaamme niin kuin ne, jotka eivät sitä käytä hyväkseen. Se on Raamatun ilmoitus. Ei Raamattu esitä ensinkään sellaista kristillisyyttä, että pitää löytyä joku uusi ihmislaji, typistettyjen ihmisten tyyppi, jotka eivät tiedä miten, mistään. Raamattu ei missään kohdassa ihaile tyhmyyttä. Kun
Raamattua luemme, niin meidän pitää kuitenkin lukea sitä vähän eri tavalla kuin selailla jotakin lehteä. Sillä lehden ottaessaan tietää jo varmasti, että se on yleensä täynnänsä vain tämän maailman uutisia. Me usein kutsumme sitä Filistean uutiset, päivälehteä. Me tiedämme jo, että sitä pitää selailla, jos sieltä löytyisi joku, josta on jotakin hyötyä. Jos se ei löydy, niin sitten roskikseen, vaan sellaisenaan. Mutta Raamattu ei ole mikään sellainen kirjallinen tuote, sitä pitää rukoille lukea. Ja silloin voi käydä niin, että yksi ainoa Raamatun jae muodostaa kokonaisen valtaisan kuvan meidän sieluamme hivelevän näytelmän, jumalallisen näytelmän, hengen maailmasta tulevan sanoman. Jumalan henki, pyhä henki, joka täällä on, hän tahtoo meille tällä tavalla avata pyhiä kirjoituksia. Näin siis apostoli selitti tätä asiaa ja esitti myöskin jälleen kysymyksen pienen reunahuomautuksen jälkeen jakeessa 20. Välimies taas ei ole yhtä varten, mutta Jumala on yksi. Ja taas hän esittää kysymyksen, onko sitten laki vastoin Jumalan lupauksia? Jos kerran oli niin, että 430 vuotta aikaisemmin oli tehty lupauksen liitto ja kaikki jumalallinen perintö ja rikkaus tässä luvattiin ilman mitään määräyksiä yhdelle miehelle ja siitä kansasta syntyvälle siemenelle, joka on Kristus, niin onko sitten laki vastoin niitä lupauksia, jotka oli annettu? Nyt kuitenkin apostoli sanoi, että pois se. Mutta jatkaa sillä, jos olisi annettu laki, joka voisi eläväksi tehdä, niin vanhurskaus todella tulisi laista. Nyt hän meni tämän asian ytimeen. Hän sanoi, että ei se laki ollut ristiriidassa lupauksen liiton kanssa, mutta se oli myöskin mahdoton laitos tuomaan mitään vanhurskautta, eli otollisuutta Jumalan edessä, koska se ei voinut tehdä ketään eläväksi. Tämähän on meidänkin kokemuksemme. Mehän olimme suhtkoot hyvässä kunnossa, kunnes Jumalan laki eräänä päivänä tarttui meihin. Oli aika mukava olo siihen asti, mutta kun heräsi hurskaasti, niin sitten meni vanhakin elämä. Oli vain kuoleman tuoksua, syntin tuntoa ja kauheaa helvetin odotusta minunkin elämässäni 3 viikkoa. Että minä tiedän, miltä siellä tuntuu olla, jos siellä pitempään joutuu, niin se on kauhea paikka. Todellisessa herätyksessä oleva ihminen on ihminen niin kuin hänen sieluaan helvetin lieket nuoleskelisivat. Ja itse olen vakuuttunut, että sen pahempaa helvettiin ei tarvitse ihmisen joutua, jos on koko loppu ikänsä, koko iäisyyden herätyksessä, eikä ole mahdollisuutta armon tuntoon. Se on melkein hirvittävin kokemus, mihinkä ihminen voi täällä ajassa joutua. Sillä laki ei tee eläväksi, kun pyhä henki ottaa Jumalan sanasta aiheen. Ja ihminen, joka ei ole uskovainen, joutuu tähän, niin sille tulee kauhea olo sille ihmiselle. Laki ei voi tehdä eläväksi, se ei voi tuoda armontuntoa, ei se voi tuoda mitään sellaista tietoa, että minä kelpaisin Jumalalle. Päinvastoin se sanoo, että et sinä kelpa. Ja näin kävisi tässäkin kokouksessa, jos tänne tulisi oikein päteviä lain saarnaajia ja kuuntelisimme puhetaitoisia miehiä, jotka osaavat saarnata lakia, niin vieläpä meillekin, jotka olemme uskossa, jos vaan ei joku ole niin vahvistunut vanhurskauden sanassa, että tietää, että tämä saarna ei kuulu minulle ollenkaan, tuo saarnaaja puhukoon muille, mutta minua et saa häiritä, niin heikosti käy kuulkaa. Nyt kuitenkin ilmoitus on selvä, että, ja kysymys on selvä, että jos laki tekisi eläväksi, jos joku ihminen pystyisi niin näitä määräyksiä ja sääntöjä noudattamaan, että Jumala hänet sen perusteella hyväksyisi ja hänellä olisi hengen elämää, niin silloin olisikin totta, että ihminen tulisi hyväksytyksi sen tähden, että hän niin tarkoin noudatti Jumalan lakia, Jumalan sääntöjä ja määräyksiä ja käskyjä. Mutta 22. jakeessa hän sanoo selvästi, mutta Raamattu on sulkenut kaikki synnin alle.
Hän puhuu tässä nyt nimenomaan sanoessaan Raamattu, hän tarkoittaa lakia. Laki, liiton määräykset, sellaisena kuin ne Raamatusta löytävät, ne sulkevat koko maailman synnin alle. Ja sitten hän jatkaa, että se mikä luvattu oli, annettaisiin uskosta Jeesukseen Kristukseen niille, jotka uskovat. Siis mitä oli luvattu? Oli luvattu hengellinen siunaus, oli luvattu myöskin maa. Jos tässä käytettäisiin kuvakieltä, niin se sisällyttää itsensä maan ja taivaan. Kaiken, mitä niihin käsitteisiin kuuluu, ihanaa. Maa, joka on puhdistettu vihollisen vallasta lopullisessa selvityksessä, taivas kaikki ne enkeliarmeijoineen, rikkauksineen, kultakatuineen, uusine Jerusalemeineen, koko valtaisa valtakunta, josta me tiedämme vain vähän, niin kaikki sisältyy tähän, mikä oli luvattu. Ja nyt sanotaan yksinkertaisesti, että se annetaan. Älä siis laske koskaan päähäsi, äläkä petolliseen sydämeesi, että se tulisi jotakin muuta tietä. Kaikkivaltias majesteetti antaa, hänellä on, antaa, niin hän antaa. Hän on päättänyt, että se annetaan. Ja tahtoo sanoa sitä, että jos se annetaan, niin sitä ei ansaita. Se vain annetaan, se annetaan ja peruste on tämä, annetaan, annettaisiin uskon kautta Jeesuksen Kristukseen niille, jotka uskovat. Täällä on yksi niitä. Siellä on toisia. Ja annetaan. Paina tämä sieluusi, kun tulee joulun pyhät ja saat yhtä ja toista, niin katso, että se yhtä ja toista on väliaikaista, vaan vaikka kuinka hyviä lahjoja saisit. Sillä sinulle on annettu iäinen rikkaus. Jumala antoi sen. Majesteetti antoi sinulle lahjan. Koska liitto koski Abrahamia ja hänen siementään Kristusta. Ja säädös tuli jälkeenpäin, että annetaan näille toisille, kun ne vain uskovat tämän asian. Ja valtaisa mahtitekijä, dynaaminen voima, koko iäisyyden meille tuova voima on usko. Ja siitä syystä sekin on tuontitavaraa, se ei ole kotona syntynyttä. Jotka ovat saaneet yhtä kalliin uskon kuin mekin, meidän Jumalamme ja vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen vanhurskaudessa, niin Pietari julistaa tästä asiasta toisen kirjeensä ensimmäisen luvun alussa. Siis niin monta kuin meitä on täällä, jotka uskomme Jeesukseen, niin meille tämä lupaus on annettu. Tosin heti kun alat uskoa, että sinulla on uskon kautta Kristukseen kaikki tämä, niin oma petollinen sydämesi, se on siinä heti laulamassa, että no, ne ovat nuo toiset, jotka puhuvat kielillä paremmin ja ovat hengessä ja riemuitsevat. Ne on varmaan niitä, jotka saarnaavat ja laulavat hyvin, on taivaan enkelit, tai niitä, jotka uhraavat paljon ja ovat antautuneet Jumalalle. Vaikka laulaisivat vielä paremmin, saarnaisivat kuin Apollos, vaikka tekisivät tätä ja tuota, niin tällä perusteella eivät saa mitään. Sillä siinä tapauksessa lupaus olisi tehty mitättömäksi, sen tilalla olisi tullut ansiot. Sen tähden Jumalallinen säädös on varma myöskin sinulle, joka olet tänään itkenyt heikkouttasi, niin sinulle on annettu tämä kaikki, ei sitä anneta huomenna. Olisi siis paljon etevämpää tulla Jumalan eteen ja sanoa, että kiitos Jumala, että annoit minulle kaiken, kun tulla kerjäläisenä ja sanoa, että anna minulle. Kun sinulla jo on. Minkä tähden tuijotat siihen, mitä sinulla ei ole? Tuijota ensin siihen, mitä sinulla on, niin silloin sinä huomaat, että ei tässä tarvitsekaan kuin rukoilla niiden puolesta, joilla ei ole. Kun sinulla jo on, minkä tähden kerjäisit, kun sinulla on koko valtakunta, kaikki Jeesuksessa, miksi kerjäät? Se on annettu sinulle, kaikki on annettu. Johtuu vain huonosta näkökyvystäsi, jos alat kerjäillä. Korkeintaan pyydä silmävoidetta, pyhän hengen voidetta, että näet mitä sinulla on. Lue testamenttia, mitä sinulla on, kirjaa, tätä kirjaa. Kun täältä luet mitä sinulla on, niin isommat ja pienemmät paholaiset lähtevät vetämään sinun tanhuiltasi. Koska tämän kirjan sanoma on varma, sinulla on iäinen voitto Jeesuksessa. Jos olisi sen perusteella, mitä sinä olet, niin tänään sinä voisit olla hyvällä puolella, huomenna huonolla puolella. Mutta nyt se on annettu sinulle.
Olkoon sinun päiväsi hyvä päivä tai huono päivä, niin se on aina vaan sinulla. Koko tämä perintö. Kun Jumala sen tällä tavalla sääti, niin ei hänen kanssaan kannata riidellä. Mitä turhaa riitelee Jumalan kanssa, kun alkaa tällaiset juhlat, niin ylistetään Herraa, että meillä on. Vaikkei kukaan muistaisi koko joulun pyhinä, niin meillä on kuitenkin iankaikkinen perintö, jonka Jumala antoi. Sitä ei tarvitse uusia joka joulu niin kuin postikorttia. Kyllähän postikorttikin lämmittää meidän köyhän sydäntämme, jos se tulee varsinkin ihmiseltä, joka ei ole muistanut pitkiin aikoihin, mutta postikortti on vain postikortti, vaikka siinä olisi tontun kuva tai kynttilä tai mikä tahansa. Onhan ne, jos on taiteilijan piirtämä, niin kauniita väreissään ja rakastava sydän, jos lähettää sellaisen, niin siinä on jotakin fiilinkiä vähän, että tuli mukavasti nyt sopivaan aikaan. Mutta ajatelkaa, mitä ovat kaiken maailman joululahjat ja nämä valtakunnat, kivierämaat, jossa me asumme, teollisuusyhteiskunnat ja koko maailma yhteensäkään sen rinnalla, minkälainen perintö meillä on. Ja jos se olisi vain perintö, että haudan takana sitä nautittaisiin, niin eihän siitä olisi mitään takeita, mutta nyt jo tulee joskus niin paljon, ettei meidän nahoissaan pysyä. Ennakkoa. Pyhässä hengessä. Ja vaikkei tulisikaan, se on sinun. Niille, jotka uskovat. Mutta ennen kuin usko tuli, sitten alkaa selittää, että minkälaiset ovat maisemat ennen kuin usko tulee. Mutta ennen kuin usko tuli, vartioitiin meitä lainalle suljettuina uskoa varten, joka oli vastedes ilmestyä. Jumalaton ihminen, kun on paha tapainen yleensäkin, niin sillä täytyy olla poliisi kintereillä. Emmekä me ole ensinkään vastaan mitään lakia, 10 käskyn lakia, emmekä muutakaan, ne ovat erinomaisen hyviä, ja laki kokonansakin peloitteena rosvoille ja muille pahan tekijöille. Mutta sehän on sitä varten, että ei ole uutta elämää. Kun liha ja paholainen hallitsee, niin siinä täytyy olla pykäliä, määräyksiä ja sääntöjä, etteivät riehu kohtuuttomasti. Ja niin pitääkin olla. Me sanomme, että se on hyvä. Ja siihen Paavalikin tähtää, että meitä vähän niin kuin vartioitiin lainalle suljettuina. Ja sitten hän jatkaa 24. jae. Niin muodoin on laista tullut meille kasvattaja Kristukseen, että me uskosta vanhurskaiksi tulisimme. Ei niin ymmärrettynä, että laki mitään uskoa koskaan opettaisi. Ei se pysty sellaiseen. Englantilainen Raamattu sanookin, että se on koulumestari. Olen täällä jo aikaisemminkin sanonut, että varmaan samantapainen kuin minun kouluni opettaja aikanaan, sillä siihen aikaan koulumestarit olivat kovia, jos pojat eivät lukeneet läksyjään. Ja vielä pahempi, jos mekastivat tunnilla, niin kartta kepistä sai. Kerrankin serkkuni sai niin, että keppi katkesi. Koko luokan edessä, ei ensinkään missään syrjäsopessa. Tällainen on myöskin laki, tällainen koulumestari, vanhanaikainen koulumestari. Ei tietenkään muuta osoittaakseen kuin, että olette pahatapaisia. Eikä siinä mielessäkään, että jäisimme pahatapaisiksi tai sitten piestyiksi, vaan että me uskosta vanhurskaiksi tulisimme, jota me olemmekin tässä kokouksessa. Jos joku ei vielä ole, niin sinä voit tulla. Minä hänen tarkoin tunne, onko täällä kaikki vanhurskaita. Minä joka tapauksessa olen vanhurskas mies, joka puhun teille. Minä olen tullut vanhurskaaksi. Olen sitä jo ollut aika kauan, kohta 32 vuotta. 32 vuotta sitten kipuilin tämän asian kanssa tähän aikaan, viikkoa ennen joulua aloin kipuilla, jouduin mahdottomaan taisteluun ja minusta tuli vanhurskas 3 viikkoa sen jälkeen. Ja sen tähden minä tiedän, mitä tässä puhutaan, kun joku ihminen tulee uskosta vanhurskaaksi. Tietenkin teoissa on ollut paljon puutoksia sen jälkeen, mutta minä en olekaan tullut teoista vanhurskaaksi, enkä pyrikään tulemaan teoista vanhurskaaksi, pitäydy vain uskon vanhurskauteen.
Jos sitten tulee tekoja, niin kuin uskovilla pitääkin olla, ne ovat vain hedelmää tästä ihmeellisestä asiasta, josta tässä puhutaan. Ja sitten aletaan tätä asiaa selittää. Jakeessa 25, mutta uskon tultua me emme enää ole kasvattajan alaisia, sillä te olette kaikki uskon kautta Jumalan lapsia Kristuksessa Jeesuksessa. Olet siis Jumalan lapsi uskon kautta Kristuksessa Jeesuksessa. Lupauksen liitto on sen kaltainen, että se tekee siitä, joka on uskonut, ei ainoastaan perillisen siinä mielessä, että perintö olisi meidän, vaan syntyperäisen Jumalan valtakunnan kansalaisen. Uusi syntyminen merkitsee sitä, että sinä olet samaa perhettä kuin Jeesuskin. Jeesus on sinun vanhempi veljesi. Vanhurskauttamisen kannalta hän on sinun lunastajasi, joka kantoi sinun syntisi ruumiissaan ristin puuhun. Ja vain täysin puhdas ihmisen pojaksi tullut Jumala pystyi sen tekemään, mutta syntymän kannalta hän on sinun vanhempi veljesi. Jumalan lapsi merkitsee sitä, että on syntynyt samasta isästä kuin Jeesuskin hengen jälkeen. Hienoa sukua. Siis ihme, että laulun tekijä sanoo, mikä seura oi. Täälläkin tänään on ihmeellinen seura, Jeesuksen sisaria ja veljiä. Näin suuri joukko. Mutta olisi erittäin surkeaa, jos se jäisi vain tähän, tämän kaltaiseen sisäiseen kokemukseen, että me olemme Jumalan lapsia Kristuksessa Jeesuksessa. Apostoli sanoo seuraavassa jakeessa, sillä kaikki te, jotka olette Kristukseen kastetut, olette Kristuksen päällenne pukeneet. Hän meni askeleen eteenpäin, joka tahtoo sanoa sitä, että tämä sisäinen ihmeellinen kokemus, joka tekee ihmisestä Jumalan lapsen, kaikkien taivaan valtakunnan aarteitten perillisen sellaisena kuin testamenttinen ilmoittaa. Hän on myöskin Kristukseen pukeutunut ihminen, ja se näkyy, kun pukeudutaan, se näkyy ulospäin, millä tavalla on pukeuduttu. Sydän ei näy, mutta puku näkyy. No erittelemättä, että mitä tässä oikein tahdotaan sanoa, kun sanotaan, että jotka olette Kristukseen kastetut, niin tässä on kysymys pyhityksestä. Ja vesikaste ei ole suinkaan mikään pelkkä kuuliaisuuden askel, joksi se on tahdottu madaltaa. Se on erittäin merkittävä oppi pyhityksessä, sillä uusi elämä nimenomaan meissä on pyhitystä. Elämä Kristuksessa, joka näkyy ulospäin, ja kaste on vertauskuvana sellainen hautaus, että se on pyhityksen perusta. Joskin on kyllä totta, että Kristuksen päällensä pukenut ihminen uuden syntymän kokemuksessakin on kokenut sellaista, että se on nähtävissä, mutta sellainen vertauskuvallinen toimenpide on myöskin vesikaste. Me olemme siis pukeutuneet Kristukseen. Ja tämä puoli se on asia, joka ei aina niin selvästi näe. Tästä on valtavat seuraukset. Tässähän jatketaan, ei ole tässä juutalaista eikä kreikkalaista, ei ole orjaa eikä vapaata, ei ole miestä eikä naista, sillä kaikki te olette yhtä Kristuksessa Jeesuksessa. Mutta jos te olette Kristuksen omat, niin te siis olette Abrahamin siementä perillisiä lupauksen mukaan. Näin laajasti ja seikkaperäisesti apostoli näki hyväksi selvitellä tätä lupauksen liittoa ja sen suhdetta lakiliittoon. Mutta nyt tähän loppuun on syytä vielä ottaa sellainen Raamatun ilmoitus, että nämä liitot on kaikki oikeastaan kuitenkin samalla tavalla vahvistettuja liittoja. Jos avaamme ensimmäisen Mooseksen kirjan 15. luvun, niin me havaitsemme, että millä tavalla Jumala näki hyväksi vahvistaa tämän lupauksen liiton. Kuudennessa jakeessa aletaan siitä, mihinkä me olemme tulleet tässä tutkistelussa. Ja Abraham uskoi Herraan, ja Herra luki sen hänelle vanhurskaudeksi. Ja sitten jatketaan. Ja hän sanoi hänelle, minä olen Herra, joka toin sinut Kaldean Uurista antaakseni sinulle tämän maan omaksesi. Mutta hän sanoi, oi Herra, Herra, mistä minä tiedän, että saan sen omakseni?
oli aika paljon samantapainen kuin sinä. Vaikka Jumala sanoi ja mies oli vanhurskas, niin alkoi heti epäillä, että no mistä sen nyt sitten tietää. Jollain tavalla tässä vanhassa Abrahamissa oli aika paljon suomalaista. Että mistä nyt sen sitten tietää? Ja hän sanoi hänelle, tuo minulle kolmivuotias, hieho kolmivuotias, vuohia kolmivuotias, oinas. Sekä metsäkyyhkynen ja nuori kyyhkynen. Jumala ei siis sanonut ensinkään tälle miehelle, eikä vastannut suoraan tähän muuta kuin käski hänen tuomaan uhrin. Ja sitten hän jatkoi. Ja Abrahamista sanotaan, että hän toi nämä kaikki ja halkaisi ne ja asetti puolikkaat vastakkain. Toisin sanoen uhrit teurastettiin. Lintuja hän ei kuitenkaan halkaissut. Niin laskeutui petolintuja ruumiiden päälle, mutta Abraham karkoitti ne pois. Ensin oli epäilyksiä, sitten kun uhri tuotiin, sitten tuli petolintuja. Siis pidä ihmetellä, jos joutuu kuka tahansa uskontielle öitten kauhujen valtaan näyttää niin kuin petolinnut kulkisivat maisemissa. Niin kävi uskon isällekin. Abraham karkoitti ne pois. Kun aurinko oli laskemaisillaan, valtasi raskas uni Abrahamin ja katso kauhu ja suuri pimeys valtasi hänet. Hänetkin valtasi tämänkaltainen unelias olotila niin kuin Jeesuksen apostoli. Getsemaanessa, jossa he nukkuivat. Ja välillä sinäkin olet unelias ja minä olen unelias, eikö totta? Me olemme siinäkin mielessä uskon isän Abrahamin kaltaisia, ettei aina niin kuin ole oikein henki siinä parhaassa vireessään, on vähän sellainen nuutunut ja unelias olo. Mutta Jumala, joka on armorikas, niin se ei se moittinut ensinkään, että mitä sinä torkut nyt, uhrin äärellä torkut. Herra sanoi Abrahamille, niin tiedä totisesti, alkoi siis saarnata. Jumala alkoi saarnata tälle miehelle, joka oli unelias. Ja me huomaamme, että jos joku tulee oikein näivettyneenä kokoukseen, jos sille hyvin saarnaa, niin se virkistyy. Se on Jumalan tapa, kun Abrahamia unetti, niin Jumala alkoi hyvin saarnata, että saisi miehen hereilleen. Niin tiedä totisesti, ei siis moittinut ollenkaan, ei sanonut, että mitä sinä torkut. Sanoi vaan, että tiedä, ei vedonut edes tunteisiin, ei sanonut, että nouse ylös ja ala huutamaan hallelujaa, sanoi, että tiedä. Vetosi miehen älyyn eikä mihinkään tunteisiin, että sinun jälkeläisesi tulevat elämään muukalaisina maassa, joka ei ole heidän omansa ja heidän on niitä palveleminen ja he sortavat heitä 400 vuotta. Mutta myös sen kansan, jota he palvelevat, minä tuomitsen ja sitten he pääsevät lähtemään mukanaan paljon tavaraa. Jumala ei siis täytä ihmisiä tyhjillä toiveilla, niin kuin ihmiset usein tekevät. Jumala alkoi saarnata ja sanoa, että vaikeuksia nyt tulee sille kansalle, joka on lupauksen kansa, mutta tavaran kanssa ne lähtee. Vaikeudet päättyvät. Niinhän se meidänkin kanssamme kyllä on, että matkalla saattaa käydä yhtä ja toista, mutta rikkaana lähdetään. Mutta sinä saat mennä isiesi tykö rauhassa ja sinut haudataan päästyäsi korkeaan ikään. Ja neljännessä polvessa sinun jälkeläisesi palaavat tänne takaisin, sillä amorilaisten syntivelka ei ole vielä täysin. Ja sitten 17 jae. Ja kun aurinko oli laskenut ja oli tullut pilkko pimeä, näkyi suitsuava pätsi ja liekehtivä tuli, joka liikkui uhrikappaleiden välissä. Kun Jumala puhuu, niin silloin on aina tuli myöskin liikkeen. Ei yksistään sellainen tuli, joka kuluttaisi tämän uhrin, vaan myöskin sellainen tuli, joka on liiton tuli, pyhän hengen ihmeellinen voima. Jumalan puhetta seuraa aina tämän kaltainen, ja me huomaamme, että kun tällä tavalla tapahtui, niin sinä päivänä Herra teki Abrahamin kanssa liiton. Oikeastaan hän vahvisti vain sen, mitä hän oli aikaisemmin sanonut. Me näemme tässä, että tämä ensimmäinen lupauksen liitto, kun se oikein uudelleen vahvistettiin, niin siinä oli uhri. Kuolema kävi uhrieläinten ylitse. Lupauksen liitolla oli oma uhrinsa
Ja siitä kertoo tämä merkillinen tapahtuma. Ja niin kävi lakiliitonkin kanssa, vaikka se oli väliaikainen säädös, niin siihenkin täytyi panna tällaisia aineksia mukaan, jotka kaikki viittaavat oikeaan uhriin. Se on meidän Herraamme Jeesuksen Kristukseen. Hebrealaiskirjeen 9:17 ja 20 kuuluu näin. Oikeastaan on jae 16. Sillä missä on testamentti, eli siis se jälkisäädös, josta puhuin, siinä on sen tekijän kuolema toteen näytettävä. Onhan nimittäin selvä, että ellei testamentin tekijän kuolemaa näytetä toteen, niin minä en voi nauttia vielä sitä jälkisäädöstä. Vaikka tietäisinkin sen olevan hyväkseni laaditun, niin minä nautin vasta sitten, kun tekijä on kuollut. Ja nyt hän jatkaa näin. Sillä vasta kuoleman jälkeen testamentti on pitävä, koska se ei milloinkaan ole voimassa tekijänsä eläessä. Sen tähden ei myöskään ensimmäistä liittoa verettä vihitty. Vaikka siis ensimmäinen, tässä puhutaan nyt ei lupauksen liitosta, vaan lakiliitosta, jonka voitte tarkistaa. Sillä nyt tässä vertaillaan lakiliittoa ja uutta liittoa keskenään, ja tässä kirjoituksessa, joka nyt on esillä, puhutaan lakiliitosta ensimmäisenä liittona. Sen tähden ei myöskään ensimmäistä liittoa verettä vihitty. Sillä kun Mooses oli kaikelle kansalle julkilukenut kaikki käskyt, niin kuin ne laissa kuuluvat, otti hän vasikkain ja kaudisten veren, ynnä vettä ja purppuravillaa ja isopin ja vihmoi sekä itse kirjan että kaiken kansan, sanoen tämä on sen liiton veri, jonka Jumala on teille säätänyt. Ja samoin hän verellä vihmoi myös majan ja kaikki palvelukseen kuuluvat esineet. Niin puhdistetaan lain mukaan, miltei kaikki verellä. Ja ilman veren vuodatusta ei tapahdu anteeksi antamusta. Niin kuin lupauksen liittoon kuului veriuhri, aivan samalla tavalla myöskin lakiliittoon. Ja sitten jatketaan näin jakeessa 23. On siis välttämätöntä, että taivaallisten kuvat tällä tavalla puhdistetaan, mutta että taivaalliset itse puhdistetaan paremmilla uhreilla kuin nämä. Tällä tavalla, kun lakiliitto tehtiin, niin siinä näkyi tämä ihmeellinen veri, sovintoveri. Mutta 11 jae tätä hebrealaiskirjeen 9. lukua kertoo sitten tämän liiton, eli uuden liiton, paremman liiton vihkimisestä, kuinka se suoritettiin ja kuinka se verellä vihittiin. Sillä nythän on asia niin, että ensi lupauksen liitto tähtäsi kokonaan Kristukseen, sillä lupaus annettiin Abrahamille ja hänen siemenelleen, joka on Kristus. Lakiliitto väliaikaisena säädöksenä, se myöskin näissä esikuvallisissa uhritoimituksissa toi meille esille kokonaan Kristuksen työn. Ja se täytyi olla siellä, muuten se olisi ollut turmiollinen kansalle, he eivät olisi päässeet edes lihan puhtauteen, mutta nyt tämän Jumalan palveluksen ja veren tähden, jota vuodatettiin, he pääsivät lihan puhtauteen, mutta eivät sellaiseen, mihin me olemme päässeet. Sillä meidän liittomme, joka on huipentuma, tässä liittojen järjestelmässä on tällainen, hebrealaiskirjeen 9 ja 11. Mutta kun Kristus tuli tulevaisen hyvän ylimmäiseksi papiksi, niin hän suuremman ja täydellisemmän majan kautta, joka ei ole käsillä tehty, se on, joka ei ole tätä luomakuntaa, meni ei kauristen ja vasikkain veren kautta, vaan oman verensä kautta kerta kaikkiaan kaikkein pyhimpään ja sai aikaan iankaikkisen lunastuksen. Sillä jos kauristen ja härkäin veri ja hiehontuhka saastaisten päälle vihmottuna pyhittää lihan puhtauteen, kuinka paljoa enemmän on Kristuksen veri, hänen, joka iankaikkisen hengen kautta uhrasi itsensä viattomana Jumalalle puhdistava meidän oman tuntomme kuolleista teoista palvelemaan elävää Jumalaa. Tämä Kristuksessa lopullisesti vahvistettu lupauksen liitto, niin se vahvistettiin hänen kuolemallaan. Hän, joka oli tämän liiton tekijä, niin sanoakseni, koska isä ja poika ovat yhtä, hän teki tämän jälkisäädöksen ja hän kuoli ja hänen kuolemansa on toteen näytetty, kun veri vuoti Golgatalla. Sen tähden, kun tekijä on kuollut, niin perintö on meidän. Tällä tavalla apostoli asiaa esitti.
Ja jatkaakin vielä 15 jakeessa, ei tosin tiedetä, onko apostoli kirjoittanut hebrealaiskirjettä, mutta galattalaiskirjeessä hän tähtäsi tähän. Ja sen tähden hän on uuden liiton välimies, että koska hänen kuolemansa on tapahtunut lunastukseksi ensimmäisen liiton aikuisista rikkomuksista, ne, jotka ovat kutsutut, saisivat luvatun iankaikkisen perinnön. Siis ne, jotka olivat panneet toivonsa Kristukseen vanhan liiton aikana, ja me, jotka olemme nyt uskossa häneen, niin meille tämä perintö kuuluu. Kiitos Jumalalle hänen sanomattomasta lahjastaan, sillä hän antoi tämän lahjan ja teki tämän liiton. Tätä liittoa ei tehty ihmisen kanssa, paitsi Abrahamin kanssa siinä mielessä, että liitto tähtäsi hänen siemeneensä, joka on Kristus. Uuden liiton hän teki Israelin kanssa, mutta he eivät siinä liitossa pysyneet, koska he eivät voineet sen määräyksiä pitää, vaikka lupasivat. Niinpä Jumala tämän paremman uuden liiton tekikin oman poikansa kanssa. Kaikki lupaukset ja koko perintö tuli pojalle. Mutta poika näki hyväksi isän kanssa niin päätettyään kutsua meidät perinnön jaolle, armosta. Ja uskon kautta me nyt omistamme koko tämän perinnön. Nykyiset ja tulevaiset kaikki, maa ja taivas kaikkinensa ovat meidän Kristuksessa Jeesuksessa, meidän Herrassamme, joka verellään vahvisti tämän liiton. Ylistetään Herraa. Herra, me kiitämme sinua, että saamme olla liiton kansaa. Tämän ihmeellisen liiton, jonka sinä alkujaan Abrahamille lupauksen liittona teit, hänen kanssaan, ja joka tähtäsi siemeneen Kristukseen. Oi isä, ihmeellisen asian olet tehnyt historian pitkässä saatossa, että me tänään täällä Lahden kaupungissa voimme olla tämän kaiken perillisiä vain uskon kautta, ja omistaa niitä rikkauksia, joita Kristuksessa on, ja käydä niihin käsiksi ja sanoa, oi isä, kiitos, niitä on valtavasti. Niin paljon, että koskaan ei hatara ymmärryksemme täällä alhaalla edes tajua, kuinka rikkaita me olemme. Mutta kiitos Herra, että eräänä päivänä sinä vielä teet meistä sellaisia, jotka pystymme paremmin ymmärtämään ja käsittämään, kokemaan ja omistamaan koko tämän perinnön valtavuuden siinä maassa, johon olemme matkalla. Herra, olet nähnyt tämän liiton kirjan asiat, joita olen yrittänyt tänä iltana esittää. Kaikessa vajavuudessa olen sen tehnyt, mutta sinun pyhä henkesi tehköön sen paremmin. Niin että autuas kansa, jonka verelläsi olet ostanut, Herra, saisi nauttia perinnön rikkauksista jo täällä tomujen maailmassa. Halleluja! Kiitos Jeesus, että vieläkin tuli liekehtii uhrikappaleiden välissä. Kiitos Herra, että risti ja helluntai ovat vielä tänäänkin todellisuutta. Yhteistoiminnassa. Meidän sielujemme autuudeksi. Aamen.